Minä olen Jan Wikgren, psykologian yliopiston lehtori Jyväskylän yliopiston psykologian laitoksella. Tällä lyhyellä luennolla mä kerron vähän siitä, että millaisia ominaispiirteitä on ihmisellä oman itsensä toiminnan selittäjä ja mitä rajoituksia siihen liittyy. Ihmisen arkiajattelussa on paljon vinoomia, yleistyksiä ja niin kutsuttuja peukalosääntöjä. Se johtuu pääsääntöisesti siitä, että meidän aivot ei ole kehittynyt ratkaisemaan mitään abstrakteja monimutkaisia ongelmia, vaan ensisijaisesti pitämään meidät hengissä. Ja niinpä niiden reagointityyli on sellainen hyvin nopea. Ja tästä seuraa tietynlaisia ongelmia, kun me yritetään selittää omaa käyttäytymistämme tai toisten ihmisten käyttäytymistä. Siihen helposti vaikuttaa se, mitä me ajatellaan asiasta etukäteen. Ja tämmöinen tieteellinen järjestelmä, psykologian tutkimusmenetelmät omalta osaltaan sitten paikkaa näitä inhimillisen ajattelun puutteita. Tässä on hyvä esimerkki tämmöisestä nopeasta tiedonkäsittelystä, mihin ihmisen aivot on, voisi sanoa, noin niin kuin esilangoittuneet. Eli me ollaan valmiita, biologisesti valmiita reagoimaan tietyn tyyppisiin ärsykkeisiin. Esimerkiksi, jos ihmiselle näytetään tällaista kuvaa, missä on tuommoinen kaava, kuva siitä, että meitä näyttää pelästyneen ihmisen silmän valkuaiset, eikä yhtään mitään muuta. Ja verrataan aivojen reaktiota siihen, kun ne on tuommoiset ei-pelästyneen ihmisen silmän valkuaiset. Me huomataan, että alle 20 millisekunnissa aivojen mantelitumake aktivoituu. Ja aivojen mantelitumake on se rakenne aivoissa, joka huolehtii meidän pelkoreaktioista. 20 millisekuntia on niin lyhyt aika, että sitä ei, se on käytännössä välitön. Eli siihen ei ehdi minkäänlaista ajatusta väliin, vaan meidän keho reagoi tietynlaisiin pelottaviin ärsykkeisiin hyvin, hyvin nopeasti. Ja tämän tyyppisistä nopeista tavoista käsitellä asioita seuraa monenlaista pulmaa meille itsellemme. Yksi esimerkki tämmöisestä, miten tämä aivojen tapa käsitellä asioita nopeasti ja yhdistellä asioita nopeasti. Voisi olla vaikka tällainen. Veikkauksen toimipisteessä kerrotaan, että just tässä toimipisteessä voitettiin paljon rahaa. Ja jostain syystä meidän semmoinen automaattinen ajatus voisi olla vaikka se, että tuossa paikassa pitää olla jotakin taikaa. Mäkin taidan tehdä siellä, tänään laittaa kupongin siellä vetämään, koska sieltä joku muukin voittanut jotain, että ehkä mäkin voisin voittaa. Tämä on täysin tämmöinen illusorinen assosiaatio, mutta meidän aivot vaan tekee tällaisia nopeita asioiden yhdistelyä silloinkin, kun se noin niin kuin järjellä ajatellen, eli hitaasti ajatellen, ei voi millään tavalla pitää paikkaansa, koska ei sillä ole mitään merkitystä, mitä jostakin kioskista on aikaisemmin voitettu. Ei se vaikuta siihen, mitä sieltä tulevaisuudessa voittaa. Ja myöskään se, että mitä me aistitaan ja havaitaan, ei ole ihan sama kuin mitä me koetaan. Esimerkkinä tästä vaikka tällainen, että me tiedetään, että silmä liikkuu monta kertaa sekunnissa ja se katse kohdistuu siihen meidän siihen kuvaan erilaisiin osiin. Et oikeasti, jos me havaittaisiin maailma semmoisena, kun meidän silmä sen havaitsee, niin sehän pomppisi jatkuvasti. Mutta jostakin syystä meidän aivot rakentaa tällaista todellisuutta, mikä näyttää meistä hyvin järkevältä ja paikallaan pysyvältä. Tätä ihmisen suhdetta ulkomaailmaa voisi kuvata tämmöisellä tiimalasin muotoisella kaaviolla. Sillä kuinka paljon ulkomaailmassa erilaista materiaalia sitä on mahdoton määrittää. Me ei millään voida havaita kaikkea, mitä maailmassa on olemassa. Eikä millään voida kiinnittää huomiota kaikkea, mitä siellä on. Toisaalta mitään maksimia sille, että kuinka paljon me voidaan tallettaa aivoihin tietoa ja koskaan kukaan kyennyt millään järkevällä, luotettavalla tavalla määrittelemään. Ja se tiimalasin kapea kohta on tuossa analoginen tuon meidän tietoisen mielemme kanssa. Siihen mahtuu tosi vähän tietoa kerrallaan. Ja tämmöistä rajoituksen kanssa me joudutaan sitten elämään ja kiertämään tätä aika monilla eri tavoilla. Me voitaisiin tätä nyt vaikka kokeilla tämmöisellä yksinkertaisella demonstraatiolla. Mä näytän kohta kirjainsarjan,
Mä näytän sitä vaan 2 sekuntia. Ja sun tehtävä olisi sitten, kun mä laitan sen pois, niin toistaa kaikki kirjaimet, mitä tuossa oli esitettynä muistista. Ja ne kirjaimet tulee tässä. Ja nyt ne on poissa. Ja mä uskoisin, että tää on kaikille katsojille hyvin hankala tehtävä. Sieltä ei mitenkään pysty palauttamaan noita kaikkia yksittäisiä kirjaimia. Mutta jos mä laittaisin ne täsmälleen samat kirjaimet, mutta eri järjestyksessä, niin koitetaan, helpottuuko tämä tehtävä yhtään. Ja tässä ne kirjaimet. Mä laitan taas 2 sekuntia. No, tässä tapauksessa oli varmaan huomattavasti helpompaa palauttaa ne kaikki kirjaimet mieleen, koska ne muodosti sanoja. Väitteen todenperäisyydestä nyt voidaan tietysti olla monta mieltä, mutta siitä varmaan ollaan kaikki samaa mieltä, että tämä tehtävä oli paljon helpompi näin. Ja se johtuu siitä, että kun meille esitetään nämä kirjaimet ja meillä on valmiina mielessämme jotakin, mihin ne sopii, meidän on helppo rakentaa niistä sanoja ja sitten me voidaan kiertää tätä muutaman yksikön rajoitusta sillä, että sen sijaan, että muisteltaisiin yksittäisiä kirjaimia, muistellaankin kokonaisia sanoja tai jopa tämmöisiä väitemuotoisia lauseita, josta me tiedetään, että ne koostuu tietysti kirjaimista, koska se on kohdattuna meille jo valmiiksi tuonne meidän pitkäkestoiseen muistiin. No, jos mennään tästä vähän ylätasolle, niin silloin voisi oikeastaan ajatella sitä, että siellä meidän muistissa voi olla tämän kielellisten rakenteiden ja sanojen lisäksi paljon kaikkea muutakin informaatiota. Ja riippuen nyt siitä, että millaisessa ympäristössä me on eletty, mikä on meidän maailmankuva, mitä me ajatellaan ihmisistä ja niin edespäin. Tässä on muutamia esimerkkejä tämmöisistä enemmän vähemmän konkreettisista maailmankuvista tai uskomuksista, mitkä vois jollain tavalla suunnata meidän havaintojamme. Esimerkiksi tämmöinen, että geenit määrää kohtalomme. Jos me uskotaan näin, niin me olennaisesti havaitaan erityyppisiä asioita meidän ympäristössä kuin siinä tapauksessa, että me voisi ajatella vaikka, että kenestä tahansa voi tulla mitä tahansa, jos vaan yrittää tarpeeksi. Ei näin sen tarvitse olla totta näiden kummankaan lauseen, mutta jos me uskotaan näin, niin se ohjaa meidän havaintojamme. Tai että tämmöisiä vähän konkreettisempia juttuja, tämmöisiä yksilöllisempiä, että minulla ei ole matikkapäätä, mutta olen kielellisesti lahjakas. Se suuntaa heti sitä, mitä me ympäristöstä itsellemme poimitaan ja minkä tyyppistä todistusaineistoa itsestämme me haetaan. Ja nyt päästään oikeastaan siihen, että miten tämä sitten vaikuttaa psykologiaan tai psykologisiin teorioihin ja psykologiseen tutkimukseen. Koska ne psykologitkin havaitsevat vain osan maailmasta ja voi kiinnittää huomiota vain tiettyihin pieniin osiin kerrallaan, niin se, missä se tutkija itse on elänyt tai minkälaisten teoreettisten vaikutuspiirien alla se on tieteellisen uransa tehnyt, vaikuttaa siihen, millaisia havaintoja hän tekee ja tulkintoja hän tekee tutkimuskohteesta. Ja jotta me ihan tämmöiset ilmeisimmät karikot tässä vältettäisiin, niin psykologian opiskeluun kuuluu tosi paljon tutkimusmenetelmien opiskelua. Se ei tarkoita pelkästään tilastotiedettä, vaan myös kaikkea muuta tämmöistä systemaattisia tapoja, joilla me rakennellaan erilaisia koeasetelmia, tutkimusasetelmia, joilla me kyetään tai ainakin pyritään ylittämään ne omat tiedonkäsittelymme rajat. Kautta psykologiankin historian on ollut tämmöisiä vallitsevia paradigmoja. Ja paradigmalla me tarkoitetaan sellaista vallitsevaa tapaa luoda teoriaa ja tehdä havaintoja. Psykologiset teoriat, tämmöiset isot oppirakennelmat, niin kuin behaviorismi tai psykoanalyysi tai kognitiivinen psykologia on esimerkkejä tämmöisistä paradigmoista, mikä sisällä me luodaan teorioita. Nämä teoriat on vähän samantapaisia kuin kaikki muutkin uskomukset, eli ne suuntaa meidän havaintoja ja joissakin tapauksissa saattaa jopa estää tietynlaisten havaintojen tai tulkintojen tekemisen kokonaan. Ja tästä voisi ottaa esimerkiksi vaikka sen tämmöisen temperamentin käsitteen. Tuossa suurin piirtein 40-luvulla sellaiset
amerikkalaiset tutkijat kuin Thomas ja Chess esittivät, että ihmisillä voisi olla synnynnäisesti erilaisia tapoja reagoida asioihin. Ja tuossa 40-luvun tienoilla tämmöiset vallitsevat paradigmat, joita oli nämmöiset isot, kuten behaviorismi ja psykoanalyysi, näissä painotettiin hyvin vahvasti sitä, että ihmisen ympäristö ja oppimiskokemukset määrittää sen, millainen ihminen ihmisestä kasvaa. Ja tämmöiset ajatukset siitä, että voisi ollakin niin, että ollaan synnytty jonkun ominaisuuden kanssa, mikä jollakin tavalla jopa määräisi sitä, että mitä ihmisestä sitten tulee, sitä ei otettu mitenkään hyvällä vastaan. Ja kesti muutaman vuosikymmenen ennen kuin nämä ajatukset siitä, että toden totta on tämmöisiä hyvin voimakkaasti vaikuttavia biologisia tekijöitä meidän käyttäytymisessä, ennen kuin niitä alettiin sitten tutkia vakavasti ja ohjelmallisemmin, etenkin ennen kuin ne hyväksyttiin osaksi tämmöistä psykologista teorian kehittelyä. Ja sitten hypätään konkreettisesti siihen, että miten psykologiassa tätä tietoa hankitaan. Yksi tämmöinen keskeinen käsite on muuttuja ja muuttujan mittaaminen ja vielä tarkemmin operationalisointi. Muuttuja tarkoittaa siis sitä mittaria, millä me jotakin asiaa pyritään kuvaamaan. Tämä on tietysti ilmeistä, että jos vaikka puhutaan vähän lääketieteellisemmistä kontekstista, niin henkilön ruumiin lämpö. Laitetaan kuumemittari kainaloon ja siitä saadaan tietty lukema, niin se on muuttuja, joka kertoo henkilön ruumiin lämmöstä. Aika simppeliä. Valitettavasti psykologiassa nämä muuttujat on usein paljon hämärämpiä ja vaikeampiselkoisia ja monimutkaisempia. Ja se ei ole mitenkään niin kuin ilmeistä, että kun me mitataan jotakin asiaa, me ollaan oikeasti mitattu sitä asiaa, mitä meidän on ollut tarkoitus mitata. Tässä on nyt tämmöinen simppeli esimerkki. Jos meillä on kaksi henkilöä, Mari ja Matti, ja Marin tilillä on 1 000 euroa ja Matin tili on 50 miinuksella, niin kummalla heistä on enemmän rahaa? Voitaisiin ajatella, että se, kuinka paljon rahaa on tilillä, on mittari sille, että kuinka paljon ihmisillä on rahaa. Ja varmasti siinä onkin aika iso korrelaatio. Ne, joilla on enemmän rahaa tilillä, niin heillä on enemmän rahaa. Mutta aina on tämmöisiä poikkeuksia. Voipi olla, että Matilla itse asiassa on säästössä kotona patjan alla huomattava summa rahaa, jolloin tämä meidän muuttuja, tämä mittari, ei tavoittanut sitä asian oikeaa laitaa. Tällaisia esimerkkejä on psykologiassa lukuisia. Tämä on aika keskeinen ongelma kaikessa psykologisessa tutkimuksessa, koska ne meidän muuttujat hyvin usein on tämmöisiä aika abstrakteja, kuten vaikka muisti, älykkyys ja tässä nyt on tämmöisen ääriesimerkin kuin rakkaus. Jos me sanottaisiin tämmöinen, että Matti rakastaa Pirjoa enemmän kuin Pekka rakastaa Riittaa. No sen kertaisi ehkä mitään järkeä tehdä tämmöisiä vertailuja, mutta miten me lähdettäisiin tätä nyt sitten niin kuin mittaamaan? Millaisen muuttujan voitaisiin operationalisoida käsitteestä rakkaus? Me voitaisiin sitten tehdä jotain tämmöistä, että se on vaikka sitä, että kuinka monta ruusua puoliso tuo toiselle kuukaudessa. Mutta se voisi olla aika ohkainen esitys siitä, että mitä se rakkaus sitten niin kuin ilmiönä on. Eli pointtina tässä on se, että me ei näillä meidän mittareilla, mitä meillä ikinä onkaan, me ei saada niitä psykologisia ilmiöitä ihan yksi yhteen selitettyä. Me saadaan jotain osia niistä, mutta ei ihan tyhjentävästi. Mutta tietysti aika monet asiat me voidaan operationalisoida. Meillä on vaikka muistille, älykkyydelle, no vaikka sille temperamentille ja persoonallisuuspiirteille, meillä on omia mittareita. Ei ne ole täydellisiä. Mutta kun ne on operationalisoitu, niitä voi sitten ympäri maailmaa tutkijat käyttää ja silloin voidaan varmistaa, että he puhuvat samasta asiasta. Mutta jos nyt vielä siinä temperamentissa pysytään, niin kuinka sitten tuossa sitten mitat? Me voitaisiin tehdä tämmöisiä erilaisia kyselylomakkeita. Voisi esittää ihmisille väittämiä että, tai jotakin tällaista, että kuinka toimisit, jos näkisit hyökkäävän koiran. Tai kuuli sitä yhtäkkiä sen kovan äänen. Ja sitten olisi vastausvaihtoehto, että pelästyisin kovasti ja no, en tekisi mitään ja jotain tämän tyyppistä.
Eli me voidaan pyytää ihmisiä arvioimaan itseään jossain kuvitteellisessa tilanteessa tai arvioimaan itseään no niin kuin ylipäänsä, millainen ihminen hän on. Se ei tietenkään ole yksi yhteen sama kuin se temperamentti, mutta se kertoo siitä jotakin. Samoin voidaan tietysti laittaa ihmiset johonkin tilanteeseen, missä he säikähtää tai heidän pitäisi lähestyä jotakin asiaa. Ja sitten me mitataan millaisia fysiologisia reaktioita heidän kehostaan irtoaa. Tai millaisia aivovasteita heillä tulee. Missä kohtaa aivoissa tapahtuu aktivaatio. Tämän kaiken takana on sen teoria, että temperamentti on jotain sellaista, mikä eri ihmiset saa reagoimaan eri tavalla. Ja heillä on joku erilainen mekanismi, joka viriää samassa tilanteessa. Samoin me voidaan tietenkin katsoa, mitä ihminen tekee jossain tilanteessa, tehdä havaintoja, tai me voidaan haastatella tätä ihmistä. Pyytää häntä kertomaan ihan laadullisesti, että millaisena ihmisenä hän itseään pitää, tai mitä hän ajattelee sitä temperamentista. Mutta pointtina tässä on se, että millään yhdellä tavalla me ei pystytä tyhjentävästi kuvaamaan sitä käsitettä, mitä me ollaan mittaamassa. Mutta jos nyt palataan siihen vielä, mistä me lähdettiin, eli siihen, että se meidän oma maailmankuvamme ja aikaisemmat kokemuksemme vaikuttaa siihen, mitä me havaitaan ja minkä tyyppisiä tulkintoja me tehdään ympäristöstä, me voidaan sanoa jotain teorioista. Eli on ihan hyödyllistä, että tutkijalla on teoria, johon hän pyrkii ankkuroimaan kaikki havaintonsa ja tulkintansa, mitä hän maailmasta tekee. Mutta yhtä tärkeää on se, että ei pidä erehtyä luulemaan, että se teoria on sama kuin totuus.